No, Jyrki Pykäri tässä taas, moikka. Nyt on toinen päivä elokuuta 2022. Ja mä ajattelin pitkästä takaa tehdä tämmöisen teemavideon. Mut sitä ennen tämmöisiä yleisiä höpinöitä tähän alkuun. Mulla on ollut tosi vahva ohjaus nyt todella. Mä oon ihmetellyt, että kun ei tule mitään tavallaan sisäistä kutsua osallistua mihinkään rientoihin tai tavata ihmisiä, käydä jossakin henkisen alan tapahtumissa. Ei. Ohjaus on pelkästään nyt keskittyä omaan itseen, oman itsensä kuunteluun ja maadottumiseen, elämästä nauttimiseen, hetkessä olemiseen. Eli mä käyn meillä töissä lepäämässä, mutta veri vetää kaiken aikaa tuonne saaristoon, saaristoluontoon, karuun luontoon, kuuntelemaan mitä kallioilla on asiaa, mitä luonnolla on asiaa, mitä merellä on asiaa, mitä omalla sisäisellä minällä on asiaa. Ja tuossa entistä enemmän mä oon sitä mieltä, että tämä ylösnousemuspolku on täysin jokaisella omanlainen ja henkilökohtainen. Ja se kaikki tarvittava tieto tulee sisältä. Se ei tule mistään kursseilta. Kukaan ulkopuolinen ei voi tehdä mitään aktivointeja. Tämä on jokaisella täysin henkilökohtainen ja omanlaisensa matka. Ja kaikki tieto löytyy meistä sisältä, kun vaan kuuntelee sitä sisäistä ääntä ja ohjausta. Kaikki muu on oikeastaan niin kuin harhaa. Joo. Ja tossa kun mä oon miettinyt, että mitä ihmiset saa näistä mun videoista, kun näitä kuitenkin katsotaan ja odotetaan aina uutta videota, niin yksihän on tietenkin se, että nyt mä oon huomannut tämmöisen jutun, että tämän kanavan ympärillehän on muodostunut tämmöinen yhteisö samanhenkisistä ihmisistä, jotka muodostaa tavallaan omanlaisensa energiakentän. Ja he toimii myös toisilleen vertaistukena. Eli jos katsoo näitä videoiden kommentteja, eli tämä yhteisö, mikä on muodostunut tämän kanavan ympärille, on niin kuin tavallaan oma olentonsa jo. Ja senpä takia mä en halua tehdä mitään sellaisia videoita, jotka vaarantaa tämän kanavan olemassaolon. Ja mä tiedän, että tietystä asioista ei voi puhua. Ja mä yritän välttää niitä aiheita. Tuossa joku katsoja jossain vaiheessa sanoi, että jonkun videon kohdalla, että 11 minuutin kohdalla alkoi todella vahva maadotus. Ja se voi olla todellakin, että nämä mun videot maadottaa teitä, katsojat. Koska mulla itselläkin on valtava maadotuksen tarve kaiken aikaa. Eli näissä välittyy jotakin, mikä ei ole näkyvää eikä kuultavaa. Vaan näiden videoiden kautta välittyy jotakin, ja minut on laitettu sen välittäjäksi. Ja se ei ole mitään sanoja, vaan se on jotakin sanatonta, jotain energeettistä, mitä näistä välittyy. Mutta en mä silti halua tulla ihan vaan niitä näitä höpisemään. Nyt tuntuu, että ainakin mulla ja monella muulla on ollut vähän semmoinen olo, että niin kuin olisi painekattilassa. Et tuntuu, että ollaan aika kovassa puristuksessa ja kohta räjähtää, kohta purskahtaa jotain. Ja se ei ole kovin miellyttävä olotila. Kun sitten taas toiset on niin kuin ihan onnensa kukkuloilla. Eli jokainen menee omassa vaiheessaan. Se on vähän niin kuin siniaalto, että jotkut on aallon pohjalla ja toiset on samaan aikaan aallon harjalla. Ja mulla on ollut aika raskaat energiat ja paljon semmoista niin kuin
haikeutta, mitä mä en pysty selittämään, että mistä se tulee. Ja sen voi olla sitä luopumisen tunnetta, että joku on päättymässä. Mutta mä en osaa sanoa, mikä on päättymässä. Mutta mä annan näiden tuntemusten tulla ja mennä. Mä en takeru niihin kiinni. Kehotan sinua tekemään samoin. Ja näillä jatketaan. Mä luulen, että me ollaan hyvin lähellä isoa murrosta tällä planeetalla. Ja täytyy ottaa vaan päivä kerrallaan. Emme voida elää menneisyyttä eikä tulevaisuutta. Voidaan elää vaan tätä hetkeä ja ottaa kaikki siitä irti. Niin kuin mä jollekin just sanoin, että kun kysyi, että no eikö se ole vaikea, että jos muu perhe on niin sanotusti vielä täysin unessa, että ei ole avoin millekään asioille, niin ei se oikeastaan ole. Mä otan heistä ne parhaat puolet, enkä hiero heidän naamaan näitä omia juttujani. Mä nautin kaikesta siitä, mitä heillä on annettavaa. Ja yritän olla paras versio itsestäni heille. Näin mä ainakin aion nyt tätä luovia. Ja edelleenkin tulee niin mulle kaiken aikaa, kun joku yrittää kertoa mulle kaikennäköisiä agendoja, niin en mä oikeastaan enää välitä, koska mä tiedän, mihin me ollaan menossa. Mä haluan antaa näille agendoille yhtään enää energiaa. Mä tiedän sen sata varmasti, että me ollaan menossa hyvään suuntaan. Ja tää loppupeli vaan nyt saattaa näyttää sitten rumalta. Mutta lopputulos on jo sinetöity, se on tiedossa. Se, että miten sinne mennään, niin siinä on vielä pelivaraa. Mutta tämän päivän aiheeseen. En tiedä, onko mä koskaan tätä listaa käynyt läpi, mutta mä oon varmasti kertonut, että ihmiskunta, siis maapallon ihmiset, on sekoitus 22 eri tähtirotua. Eli meidän geeneissä on löydettävissä 22 eri tähtirotua. Eli me emme ole evoluutioteorian lopputulos. Me ei ole kehitytty apinoista. Kaikki elämä tälle maapallolle, niin kuin muillekin planeetoille, on kylvetty, siemennetty, istutettu tämmöisten muinaisten kylväjärotujen toimesta. Heidän evoluutiossa taas on mennyt niin paljon eteenpäin, että he on tänä päivänä meille näkymättömiä, on ehkä enemmänkin tämmöisiä valo-olentoja. Mutta siis kaikki elämä tälle planeetalle, niin kuin muillekin planeetoille, on kylvetty, se ei ole tullut itsestään. Ja me ei olla todellakaan mikään luomakunnan kruunu. Maapallo on tämmöinen enemmänkin bootcampi, missä rämmitään mahdollisimman raskaassa energiossa ja kehitytään traumaattisten kokemusten kautta. Joo, mennään sitten näihin 22 rotuun. Itse asiassa mä alun perin törmäsin ensimmäistä kertaa tähän 22 tähtirotuun Alex Collierin webinaarissa vuosia sitten. Sen jälkeen esimerkiksi Elena Danaan on ihan lähiaikoina puhunut näistä. Alex Collier on saanut tietonsa andromedalaisilta ihan fyysisessä kontaktissa, eli se ei ole kanavoitua tietoa. Elena Danaanilla on ihan sama juttu. Hän on taas tekemisissä Plejadilasten kanssa. Mutta tämä 22 rotua tieto tulee sieltä myös. Ja haluan vielä tähdentää, että jos tämä ei resonoi, niin ota tämä viihteenä. Se on se turvallinen tapa. Ja sitten tietenkin ei minussa välttämättä ole näitä 22
22 rodun geenejä. Ei se tarkoita, että jokaisessa maapallon ihmisessä on kaikkea 22 rotua. Sen takia me ollaan erinäköisiä tällä planeetalla. Jokaisessa on vähän erilainen sekoitussuhde. Mutta tämä tekee meistä myöskin erittäin mielenkiintoisia muiden rotujen silmissä, koska meillä on sekoitus monia semmoisia ominaisuuksia, mitä muilla ei ole. Joo, ja näet nämä rodut, ja nämä ei ole missään erityisjärjestyksessä. Ykkösenä on shiakaarit, eli tämä kuninkaallinen reptiilirotu lohikäärmeen tähdistöstä, Alpha Draconis. Tunnetaan myös nimeä Thuban. Ja puhutaan myös lyhyesti drakoista. Nämä on erittäin sotaisia. Niiden agenda on oikeastaan aina etsiä uusia valloitettavia sivilisaatioita ja ottaa se haltuun, se sivilisaatio, ja orjuuttaa se ja käyttää hyväkseen. Se on se, mistä he saa kiksejä. Ja nämä aloitti tämän Lyyran sodan. Ihmisen alkukoti on Lyyrassa, Lyyran tähdistössä, K62 eli MAN-systeemi. Ja human tarkoittaa nimenomaan kaikkia rotuja, jotka ovat sieltä lähtöisin MAN-järjestelmästä. Ja humanoidi ei tarkoita avaruusolentoa, vaan ihmisen kaltaista. Eli kaikki täältä MAN-järjestelmästä, Lyyran tähdistöstä lähtöisin olevat rodut ovat humanoideja. Eli mekin maapallon ihmiset olemme humanoideja. Se siitä. Eli shiakaar kirjoitetaan C-I-A-K-A-R tai K-A-H-R. Shiakaar. Ne on erittäin vahvoja psyykkisesti. He pystyvät lukemaan toisten aikeet salman nopeasti. Eli ennen kuin sulla itsellä edes joku ajatus valkenee, niin he on jo napannut sen. Eli heitä ei voi yllättää. He on isoja, lihaksikkaita, yli 2-metrisestä yli 6-metriseen. He voi painaa jopa 800 kiloa. Mitä pidempi häntä, sitä korkeampi asema. Ja kuninkaallisilla on jopa pienet semmoiset nahkaset siiventyngät selässä. Niillä on 2 sydäntä, 1 molemmissa kainaloissa. Ja niin kuin sanottu, ne on hyvin lihaksikkaita ja nopeita ja psyykkisesti voimakkaita. Eli niille ei parane ryttyillä. Sitten kakkosena on vegalaiset. Tunnetaan tietysti myös lyyralaisena, koska Vega on yksi Lyyran päätähti. Ne on siis aivan ihmisiä. Kauniita ihmisiä. Sitten mä katson, onko täällä Joo, täällä on tämmöinen tieto, että siellä on pieniä aurinkokuntia, jotka kiertää tämmöisiä Sulafat ja Albireo-tähtiä. Lyyralaiset on kauniita ihmisiä, tai vegalaiset. No sitten kolmosena on orionlaiset. Nämä on ihmisiä, reptiilejä ja näiden risteymiä. Kotoisin pääosin 4 tähdestä. Alnilam, Betelgeuse, Rigel ja Syklopesus. Ja nämä eivät ole kovin ystävällisiä. Joo, eli meissä on näitäkin. Sitten on Cygnuslaiset, eli Joutsenen tähdistä. Siellä on monenlaista älyllistä elämää. Siellä on ihmisen
kaltaisia, linnun kaltaisia ja vesielöiden kaltaisia, esimerkiksi delfiinit. Siellä on päätähdet Deneb, Sadr, Giena ja Albireo. Ja sanotaan, että intiaanit, niiden genetiikka ja inuiittien genetiikka on aika lailla täältä. Tämä tieto tuli jostain muualta, tämä ei ole Alex Collierin tieto. Mutta kuitenkin. Joo, eli Joutsenen tähdistä. Sitten viitosena on arcturuslaiset. Ne tulee taas karhunvartijan tähdistöstä, eli Bootes. Ne on ihmisen kaltaisia myös. Eli Cygnus Alpha. Joo. Sitten on pleiadilaiset. Kaikki aina puhuu pleiadilaisista. Eli seulasten tähdistössä. Ne on ihmisiä, kauniita ihmisiä. Niitä on vaaleatukkaisia ja tummatukkaisia. Hyvin kauniita. Siellä on päätähdet. On Alcyone, Maia, Taigeta, Merope ja Pleione. Ja sekin porukka on lähtöisin Lyran tähdistöstä. Ja siellä ei alun perin ole ollut mitään elinkelpoista planeettaa, mutta itse asiassa tämä Lyran sota kesti 600 000 vuotta meidän lineaarisessa ajassa. Eli aika pitkä aika. Ja sieltä on niin kaikki porukka lähtenyt lipettiin ympäri galaksia. Ja plejadilaiset on yksi tästä porukasta. Siellä on 2-3 rotua plejadeilla, jotka on kaikki lähtöisin täältä Lyran man-järjestelmästä. Ja he on muokanneet ne planeetat asuttavaksi siellä. Joo, ne on ihmisiä. Sitten on retikulilaiset. Puhutaan myös Zeta-retikulista joissain yhteyksissä. Tähdet Akhernar ja Canopus. Nämä on reptiilejä, mutta tässä sanotaan, että nämä on hyväntahtoisia parantajia. Noissa joissain yhteyksissä nämä yhdistetään harmaisiin, mutta tässä ei ole kyse niistä harmaista. Sitten kahdeksantena on sirjuslaiset. Siellä on monenlaista. Siellä on Sirius A-ta, B-ta ja C-ta. Ja siellä on ihmisiä, reptiilejä ja vesielijöitä, siis kaikki tämmöisiä älykkäitä, tietoisia rotuja. Tähdet Mulifen ja Aludra. Ja sitten on myös tämmöinen Mursim ja Vesen tähdet. Mutta joo, ne on ihmisiä. Jossain tapauksessa mä muistan, että ne, mä olisin nähnyt, että ne on sinisiä iholtaan, ainakin osa niistä. Mutta on ihan maapallon ihmisen näköisiä, hyvin kauniita ihmisiä. Siellä on monen näköistä porukkaa. Ja mä itse olen mielestäni ollut Sirius A:lla, niin kuin myös Andromedalla. Sitten yhdeksäntenä Aldebaranlaiset. Siellä on sekä ihmisiä että reptiilejä. Nämä tiettävästi, nämä Aldebaranlaiset on ollut vähän kyseenalaisessa maineessa. Ne on ajatellut muun muassa Natsi-Saksaa 30-luvulla ja 40-luvulla. Vaaleita, vaalea ihoisia, vaalea hiuksisia, hyvin kauniita ihmisiä. On vissiin tummempaakin hiuksia, mutta kaikki, jotka näyttää ihmisiltä,
ja on 5 sormea, eivät välttämättä ole ystävällismielisiä. Tämä on hyvä muistaa. Joo. Mutta siellä on monenlaisia tähti-aurinkokuntia, jotka pyörii tuon Aldebaran päätähden ympärille. Sitten 10. Andromedalaiset. Ne on ihmisiä. Siellä on monia aurinkokuntia, jotka kiertävät Almah ja Mirah päätähtiä. Ja just nimenomaan, ja tämä on nimenomaan tässä meidän galaksissa, Andromedan tähdistö. Ei puhuta Andromedan galaksista, vaan Andromedan tähdistöstä tässä Linnunradan galaksissa, missä mekin ollaan. Ja näiden kanssa tämä Alex Collier on tekemisissä. Ja mullakin on siellä elämiä. He on sinisiä myös. Kaljuja. Sininen iho, siniset silmät. Erittäin positiivisia. Erittäin henkisesti kehittyneitä. Sitten 11. Mitsorialaiset. Nämä on taas ihmisiä. Tähdet Alcor ja Mitsor Otavan tähdistössä, eli ison karhun tähdistössä. Joo. 12. Mintakalaiset. Siellä on sekä ihmisen kaltaisia että vesiöliöitä, siis älykkäitä tietoisia. Ja Mintaka on iso tähti Orionin vyössä. 13. Kassiopeijalaiset. Siellä on insektoideja ja vesieliöitä, eli siellä ei ole ihmisen kaltaisia. Siis insektoidi on tämmöinen niin kuin hyönteisen kaltainen. Siellä on 19 aurinkokuntaa ja päätähdet on Kap ja Rukbah. Tässä mä katson, löytyykö täältä toisesta vielä jotain. Ei mitään sen enempää. Ja tämä on itse asiassa ainoa tämmöinen insektoidi rotu, jonka geenejä on meissä. Neljätoista. Canes venatici-laiset. Nämä on hyvän tahtoisia reptiilejä ajokoiran tähdistöstä. Ja siellä ei, näillä tähdillä ei ole mitään tiedossa olevia nimiä. 15. Pictorialaiset. No siellä on tämmöisiä ihmisen kaltaisia ja sitten on näitä Yeti, Sasquatch, Bigfoot tyyppisiä älykkäitä olentoja. Ja tämä on kahden tähden järjestelmä lähellä kapteenin tähteä. Sillä ei ole mitään muuta nimeä annettu. Joo. 16. Antareslaiset. Ne on ihan ihmisiä. Ja se on kahden tähden järjestelmä. Binäärinen tähtijärjestelmä. Antareslaiset on ihan ihmisen kaltaisia. 17. Anunnakit. Näistä puhutaan näissä varhaisimmissa sumerilaisissa kirjoituksissa. Ja nämä tulee semmoista paikasta kuin Tarsem, joka on Buutesin, eli karhunvartijan tähdistössä. Näin ainakin tämän mukaan. Katso vielä, löydänkö me jotain tuosta. Puhutaan myös nibirulaisista. 18. Tau-setilaiset. Nämä on ihmisiä. Tau-setilaiset ovat vapauttaneet itsensä reptiilien ikeestä, kuten myös prosionlaiset. Ja nämä tau-setilaiset on Valaan tähdistössä, eli Setus on se latinankielinen nimi. Ahaa, täällä on vielä tämmöinen, että siellä on aurinkokunta, joka kiertää Menkar ja Mira tähtien välissä.
Tästä tausetilaisesta mä mainitsin semmoisen, kun mulla on semmoinen selvä mielikuva siitä, että mä oon käynyt, tavannut heitä, käynyt aluksella. Ja mä nimenomaan silloin kerroin, että, tai kysyin, että mistä te olette. Ja sanoin, että Tauseti. Ja silloin ei kukaan tiennyt näistä mitään, eikä puhunut mitään. Ja mä silloin painoin sen mieleni, että sit muista Jyrki tämä. Nämä oli tausetilaisia. Ja sitten jossain vaiheessa, kun tosissaan kukaan ei näistä puhunut eikä tiennyt mitään, ei alkaa Suomessa eikä juuri ulkomaillakaan, niin sitten mulla oli mahdollisuus kysyä kerran Alex Collierilta, että tietääkö hän näistä mitään. Ja hän tiesi, hän oli mielissään tästä kysymyksestä ja vastasi näin, että tausetilaiset ovat ihmisen kaltaisia. He ovat hyvin lihaksikkaita, ainakin miehet ovat. Naisetkin ovat voimakkaita, mutta solakoita. Useimmat ovat alle 6 jalkaa pitkiä ja 6 jalkaa on 183 senttiä. He ovat tarvittaessa hurjia taistelijoita ja hyvin riippumattomia. Kun he omistautuvat jollekin, he saattavat sen loppuun asti. He ovat poikkeuksellisia johtajia. He pitävät johtamisesta ja vastuun ottamisesta ja he johtavat joukkoja edestä. He ovat hyvin urheita. He ovat hyvin neuvokkaita ja äärettömän intuitiivisia, erityisesti naiset. Ja juuri siksi he saivat vapautettua itsensä orjonlaasista alistajista. No täällä orjan konsortiolla tietysti tarkoitetaan sekä näitä orjonin reptiilejä ja harmaita, plus sitten näitä lohikäärmeen tähdistön reptiilejä. No joo. Miehet ovat hyvin perhekeskeisiä ja suojelevia. Tausetilaiset ovat hyvin arvostettuja ja ovat tehneet suuren vaikutuksen toisiin tähtirotuihin. Olisimme hyvin onnekkaita, jos saisimme joitain heistä mentoreiksemme. Näin siis Alex Collier vastasi tähän mun kysymykseen. Sitten 19. Kapellalaiset. Kapella on tuolla ajomiehen tähdistössä. Ja nämä on reptiilejä, mutta neutraaleja. Ei hyvän eikä pahan tahtoisia, neutraaleja. Kaksikymmentä prosionlaiset. Ne on edelleen ihmisiä. Elivät orjuudessa yli 600 vuotta, mutta ovat vapauttaneet itsensä kuten tausetilaiset. Nämä on pienen koiran tähdistössä. Joo. 21. Hajadeslaiset. Hajades on kahden tähden järjestelmä lähellä Aldebarania härän tähdistössä. Ja nämä on ihmisiä. Ja nämäkin on tosissaan, mun mielestä nämäkin on ollut alistettuja jossain vaiheessa, mutta se on saanut itsensä vapautettua. Ja 22. on Sagittariuslaiset. Siellä on sekä ihmisiä että kissa-ihmisiä. Jousimiehen tähdistössä, tähdet Nunki, Asella, Media ja Kaus Australis. Joo, no niin, siinähän on taas tullut. Tämä tauseti jäi mua mietityttämään. Tämä tuli taas uudestaan mieleen, kun tämä oli unessa. Tai unen kaltaisessa tilassa. Mä osallistuin johonkin tämmöiseen seminaariin tai kokoukseen tai mikä hyvänsä. Se oli iso sali, jossa oli ihmisiä, siis yleisö, seisaallaan pienten semmoisien pystybaaripöytien ympärillä. Ja siellä oli sitten tämmöinen korokkeella oli joku nainen, joka avasi sen tilaisuuden. Ja hän sanoi, että täällä on muuten sitten yksi tähtiystävä täällä yleisön joukossa, mutta ei esitellyt sen kummemmin, että kuka hän on ja mistä. Ja porukka rupesi sitten vähän niin kuin päryilemaan toisiaan. Ja mä aika äkkiä sitten kekkasin, että missä tämä henkilö on, koska hän oli siellä yksin, kukaan ei jutellut hänen kanssaan.
Ja mä menin sitten juttelemaan. Ja mä muistan sen, että hän halusi pitää tietyn fyysisen etäisyyden muhun, että ei tulla liian lähelle. Ja se oli jännä. Mä en nyt enää osaa sanoa, että oliko se keskustelu telepaattista. Luultavasti oli. Mutta jotenkin mä muistan, että se oli niin kuin pätkittäistä. Mun oli vaikea saada selvää siitä keskustelusta, mitä mä kävin hänen kanssaan. Että ikään kuin olisi ollut semmoista puheen sorinaa ympärillä niin paljon, että mä en saanut selvää, mitä hän sanoo, mutta mä luulen, että se oli kuitenkin telepaattista. Se telepaattinen yhteys ei vaan toiminut kovin hyvin mun osalta. Hän oli nainen. Ihoväri oli tämmöinen kahvipavun värinen. Nyt mä tiedän, että seuraava kysymys on, että oliko se tumma pahto vai vaalea pahto. Mä sanoisin, että vaalea tai keskipahtoinen. Ja mut piirteet oli tämmöisen niin kuin latino. Joku sanoisi, niin vaikka joku brasilialainen. Eli kasvon piirteet oli aika lailla semmoiset. Pitkät, tummat hiukset. Hyvin kaunis, viehättävän oloinen. Hänellä oli semmoiset pitkävartiset saappaat, vähän niin kuin Dr. Martensit jalassa. Ja jotkut tämmöiset Rikon tyyppiset housut. Sitten yläosa oli, sitä mä en enää muista. Se väriyhdistelmä oli vähän erikoinen. Sitäkään mä enää saa päähäni. Hän kertoi, mistä hän on. Ja se mulla oli ihan tyhjää, mä en ollut kuullutkaan semmosesta. Mutta nyt kun mä luin taas uudestaan Elena Danaanin kirjaa, en tiedä näkyykö tää teille oikein päin, A Gift from the Stars, missä hän käy läpi näitä tähtirotuja, jotka on täällä vieraillut, niin tossa on muuten Sirius A:ssa on ton näköisiä. Joo. Mun piti näyttää se Tao Setilainen. Ja tässä. Joo. Ja tässä sanotaan, että nämä on hyvin, hyvin ruskettuneita. Sitten mä rupesin miettimään, että vitsi, olikohan ne näitä? En ole varma. En ole varma. Mutta mielenkiintoista, todella mielenkiintoista. Mutta ehkä me päätämme tällä kertaa tähän, että ei muuta kuin hyvää elokuuta. Ja koitetaan jaksaa. Ja kyllähän me jaksetaan. Moikka!